Terve! Me ollaan Andreen kanssa täällä täydellinen jouluelokuvan setissä. Joo, ole hyvä. Nyt on ilo uutisia, koska elokuun lopussa Hyvinkäällä on niin päräyttävä vaikuttamisen seminaari, ettei mitään järkeä. Andre vetää sitä, voisi kertoa sitten vähän lisää. No, Suomen ehdottoman ykkös vaikuttamisen seminaari tulossa, jossa Suomen parhaat esiintyjät, parhaat puhujat ja talousvaikuttajat kokoontuvat ja nostavat vaikuttamisen seuraavalle levelille. Red Carpet vaikuttamisen seminaari. Be there. Hyvinkäällä elokuun lopussa.